Se selittääkin, miksi tää näyttää niin samalta. Meenkö mä hissillä jo? Meen vaan. Mihin kerrokseen sä haluat? Science, med, kautta med. Joo, hyvä kunni. Mä lähdin sinne oikeaan suuntaan päin, niin sä vaan lähdin kiertämään sitä ympyrää. Jaha. Mä en enää muista. Hyvä, en mäkään odotas. Nyt mä muistan. Se oli täällä. Hyvä, kun pyöritään täällä, vaan ihan mitä sattuu. Eikö se oli täällä? No niin. Tuossa on FM. Mitä? Kauhea kasa noita kemikaaleja. Nyt sä muuten oikeesti toit ne kaikki varmaan. Yes. It looks much like your brain, except that it's smaller and there are hairy like silver lyf while that's penetrating it. Oh, me! Mä en tiedäkään, että ihmisen aivot on tollaset sinertävät. En varmaan ookaan. Niin. Tän jälkeen mä saankin heittää nuo aivot pois, kun niitä ei sen jälkeen enää tarvita, kun niitä voi edes syödä. Katso, käynyt ympäri, mun tyyppi on työntämässä niitä suuhunsa silleen. Research complete. Plöts. Nyt mä rupeen tutkimaan näitä madon näköisiä juttuja. A long tube with interior chilla. This is the entire digestive tract of the grub. Chemicals needed FC ja GA. Missä tässä olis? Niin mä olis just etti sitä. Mä näen ne on Fs, että CF. CF on siinä. Mutta missä on GA? Onko mulla GA. Inventaariossa yks? Ei mulla ole SP-inventaariossa. GA. Mistä me oltiin... siellä jossain tossa kasassa pitääs olla? No en mäkin muista asisin. Onko toi on tossa on ainakin yks GA. Nyt tää haluaiskin just sitä GA. Tän onneks mä löysin se. Mä varmaan vähän järjestelen näitä. Heitä kaikki siihen samaan kasaan vaan. Just noin. Nyt ne löytää siitä hyvin. Ota tuo yksi BA vielä tuolta hyllystä ja pistä se tohon päällimmäiseksi, niin sit oot hyvä. Perse. Leveä sellainen. No ihan se sama. Ainakin on kaikki samassa kasassa. Kun minä sanoin, että sä meet sinne, niin silloin sitä mennä. No niin. Aivan sama. Nouse siinä. Pitääkö hakea muuten kaikki kemikaalit vielä sieltä niin kolmoskerroksesta tuoda tänne? Mutta miksi juuri tänne? Eikös me tänne tuotu viimeksikin? No niin. Tää on isoin varasto. Mitä maa päällään kantaa? Oliski. Se on hieno näköistä, kun sä pompit ja hakkaat. Joo. Megaman-efektit. Joo! Eikö sanonut näitä tappelupeliä, niitä huudahduksia, mitä mulla on aina välillä naurettu? I can kick you! Niin jo, I can kick you! Ja kertentakool! Sitten toi, mä muistan mikä se oli, se oli joku Dragon Ball. Peli, niin mihin niinku sä lyöt Vegetaan, se pitäis se äänen. Eikö se ollu se Super Dragon Ball? Joo. Tais ollu. Vegeta, the Saiyan ei ass. Mitähän tää teki? Mikä? Tää gruppi. Mä en tiedä, anna se tänne. On niin pitkä teksti, että mä en ehdi lukea sitä. No mä voin lukea. Lue se sillä aikaa, kun mä rupeen tutkimaan tota yhtä objektia. Onko
onks täällä NA tai IR tai molempia mielellään? En tiedä. Hyvä tutkija, että sille toi taitaa olla IR. Joo. Mikä se toinen oli, mitä mä sanoin? NA. Täällä ei tarvitse olla NA:ta. Mä en alkaa nää tästä sun kasasta yhtään mitään. Mikset? No, etti mulle NA tuosta sitten jossain vaiheessa, kun ehdit. Tuosta ei lukenut mitään muuta kuin vaan se, että niin niiden sisältä voi löytää jotakin hyödyllistä tutkittavaa, jos sinne katsoo sinne munahan sisälle ennen kuin se kuoriutuu. Eli toisin sanoen nyt me vasta ruvetaan löytämään niiden munien sisältä jotain tavaroita. Ei vaan, ne on näitä nuota. Näitä punaisia. Niin, josta saa enkkaa. Löysyks sieltä NA:ta? Mulla ei oo ainakaan kädessäni. Onko tässä kasassa? Ei taida olla. No, se tarkoittaa vaan sitä, että me saadaan mennä takaisin tonne. Sanoit mulle TE:tä. Joo. Mut se tarkoittaa sitä, että me saadaan nyt mennä takaisin tonne kolmoskerrokseen. Jees. Meillä ei oo täällä enää mitään. Hybridi. Mitään hybridejä? Ai! Hyvä muli, papas se! Mä sain sieltä vitosen rahaa. Se pappoi sinut. Kolmoseen. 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 Jees. Kolmoseen. Oho! Sinne siis! Mä laittasin batterini pari kertaa. Joo. Full power mode. Extend. Mä käyn hakemassa sen mun armorini takaisin. Se ei ole lujaa, kun sä menit mun ohitte. Kuule midwifein. Jep. Nyt mulla on taas anti-estrofyppi päällä. Mansalaususta oikeesti hyy. Emmekä? Nyt kumminkin... Mihin näin? Se millä niin mä saan tuon... Se on tänne ylös Teemu, eikö ollu? Ehkä. Täältä tää ovi. Mutta nyt kun mä oon tässä, niin mä voisin käydä heittämässä sen yhden niin astian tänne, tai sen vailin. Joo, käy heittämässä. Eli tää hybridistä midwife tappoo mut. Just. Vittu noin muuten hittaa paljon. Niitä yksi laserpanos vie 10 enkkaa. Elikkä ne tappaa mut 3 osumalla niinku äsken kävikin. No, onneksi mulla on psaita, niin mä pystyn hiilata itteni. Ilman, että mä käytän noita hypoja. Mä käytän Pyrofieldin ja meen tuonne. Tää kun näyttää sille midwifeille, että kuinka oikeasti ammuu tohon laseria. Oispa mulla EMP-rifle jo. Älä pyöri tolla lailla, nainen. Noin, täällä on toi ensimmäinen laite päällä. You'll notice that the biomatter on the walls and in the elevator shaft has been impacted by the introduction of the biotoxin. Bambasin. Mulla on vieläkin muuten se pyrofielti päällä, joten pysy kaukana musta, jos näet. Mä pysyn kaukana susta. No nyt se sammu. Sä valut siellä lattialla johonakin. Oliko täällä sellaisia, mihinkä piti laittaa sitä biotoksiinia? Ehkä. Mä haluan nyt vaan löytää sen niin labran. EI! Kuolikse? En vielä. HA! What? Hexpro! Mä juoksin sellaiselle laitteelle ja käytin 5 naniittia siihen, että mä kuolin midwifein laserpanokseen. Niin sellaisen, mistä sä rupesit ostamaan jotain. Ei vaan sellainen, mistä saa täydet enkat, kun maksaa 5 naniittia. Ai löysikö sä sen labran? Joo, mä menin sinne, mutta sieltä ovesta tuli mun selän takaa 2 midwifeä. Hauskaa. Hyvä oma mun niihin vähän overextended bulletteja. Oho, kuoli yhdestä.
Voi! Vitsi, mä en tiedä, kuoliko se taas. Kuolin. Mulla on vaan 9 enkkaa, kun mä spavnaan, niin ne tappaa mut 1 osumalla. Mut sullahan piti olla vaikka kuinka paljon niitä... hypoja. Miks mä käyttäisin niitä, jos mä... Niinku heti kun mä saan ne tapettua, niin mä pääsen siihen täysenkalle käsiksi. Eksynyt on. I don't get a bullet. Eksynyt on. Kauanko sä ajattelit olla? Siihen sitten mä löydän, mihin sä oot. No siellä, mihinkä sä mua opastit. Täällä oli tää yksi midwife, jolla mulla oli vähän niin sanottavaa. Sanoitko sä sille joo, haulikolla. Mm-hmm. Ja katsojat saavat ihan itse päätellä, mitä siinä sitten tapahtui. Mä en ymmärrä. Mitä sä tarvittitkaan? NA:ta. Mm. Ei siinä ollut lasia. Ja aina tänne vaan eksynyt on. Joo, NA:ta. Missä sitä sitten on? Varmaan 4. kerroksessa. Mut mä oon 100% varma, että sitä on ollut jo tässä vaiheessa. Niin minäkin. Voitte tulla itse katsomaan. Voiko sä lukea niitä logeja, missä sitä on ollut? Mä menen turvalliseen paikkaan lukemahan. Täällä ei kyllä kieltämättä oo. Damn. Huh? Pistin haulikon triple shotille. Täälläkin on vaan SB-tä 2. Hydropoliksissa on 2 SB-tä, 1 AS, 1 BA. 2 ES, 1 EU, 1 FM, 2 GA, 1 HS, 2 IR, 1 RA, 2 TC, 2 TE. Me etsitään NA:ta. Niin minäkin. Mä oon jumissa. Hyvä. Mihin sä oot jumissa? En enää missään, mä pääsin pois. Tuolla. Miten olisi Med Science? N-A, N-A, N-N, sielläkään ei ollu. Tässä engineering. N-N-N-N-N-N-N-A. Sielläkään ei oo N-A:ta. Okei, eli sitä ei oikeesti oo vielä tässä vaiheessa. Niin. Hmm. No, meidän pitää sitten kaivaa mennä eteenpäin. Yes, eteenpäin. Hybridiä pelottaen karkuun. Tule tänne, vaimoni. Uh-huh. En mä käskenyt sen tulla tänne, mutta se tuli. No... Et käske, Teemu, mitä ihmettä sä sitten silleen muka sanoit? Mä puhuin mun vaimosta. Sen takana oli apina, jolle mä puhun. Okei. Okay. Mun vaimo toi mulle läksiäislahjaksi sipsipussi. Oh-oh, ja sut! Nyt mä yritän lettiä sen, että mihin meidän piti mennä. Täällä jääplaneetalla oli yksi. Joko sä oot siellä? Vähän jumissa joo, mutta kyllä. Mennä helvettiin hybridiä, lakkaa ampumasta mua. Mitä helvetti? Pääsihän mä pois. Mä löysin jo sen laitteen. Joo. Noin, se on päällä. Sitten pitäis löytää vielä 2 niitä laitetta. Jees. Mut mä en muista sitä, onko se sen oven takana. Minkä oven? Se mihin me viimeksi sanoit, että ei varmaan mennä tonne asti vielä. Vai oliko sitäkin ennen jossain? Se jää nähtäväksi. Mä en enää muista, missä niitä oli. En mäkään. Hienoa kuulla tuota hipitystä, kun mä juoksen. Ai niin, mut täällähän me ei käytykö täältä nää tästä alas. Me ei paljon käyty täällä loppujen lopuksi, kun mä kuolin tänne aina. Ja vielä tää onkin tää, missä on tää hissi.
Mut ei me kummika täällä mun mielestä oltu paljon. No sittenhän sä saat mennä sinne. Tuolla on tuo bulvarkki. Tuolla mä kuolin. Ja täällä ei ollut mitään muuta kuin pöytä, missä oli haulikonammuksia ja ääniviesti. Ja Teemu. Teemu lähti piiloho. Juoma vodkaa. No mennäänkö me sit vaan siitä ovesta? Seuraavahan planeettahan. Mennään vaan. Meenkö mä jo? Mee. Mä kuulin ääniä. Mitä ääniä? Yläkerrasta kuuluu. Tähän on se paikka, missä meillä silloin aivan ekalla kerralla niin korrup. Joo. Toi, siellä on muuten mato tuolla nyt vapaana. Missä se kamera on? Näikö sitä? Se oli tuossa oikeassa yläkulmassa juno täällä meidän seinässä. Itse mulla meni just anti-entropippi pois päältä. Mä ahdimmästä grillasin itteni tuolla. Onneksi mä olen sitä enää dramakea. Mä overchargeaan tuon. Mä otin heti ensimmäisenä sen päivityksen, että sitä ei tuu. Nyt mä haluan tutkia tämän. Hitsi se aukesi.